commitment last a bit of time, but on road position, I think we did a decent job today. Interesting to see that. Ja nyt hyvät taistelijat, Kalle Rovanperä lähtee Harjulle ja katsotaan vieläkö tuo keskittyminen on 110% ja Harjulla on muuten mahdollisuus ottaa pieniä riskejä ja vetää siihen vaikka sellaisen 0,80 pohjat tai vaikka sekunnit. Eilen Tänäk teki huimaa työtä, Harjulla otti yli sekunnin. No nyt saadaan vastaus siihen, Kalle Rovanperä haluaa tuoda tuosta tämän Harjun hyvästä vauhdissa maali. 0,3 Osieriä siellä perässä. Hyvin tullaan vielä. But you can see on the display on the color car it's time to change gear, it's red, and in sense car it's time to change gear, it's green. So it's all different. Way to see the lights and how we like to see the lights. Ja nyt katsotaan minkälainen damage control on Kalle Rovanperällä tähän Harjulle. Hän lähtee sieltä todella fiksusti Harjulle. Ei mitään ihmeellistä siihen ja ottaa 0,3 siihen hienosti. Täällä Kalle Rovanperän raipua taukoon. Todella fiksu nuori mies. Haluaa tuoda bring it home. Ja kova veti myös siellä tällä hetkellä. Eli oli äärettömän fiksu. Rovanperä kohta muuten tuossa 2030 VRC Stagella. Mitä? Joo. Näköjään noin päässyt. Varmaankin tuossa näkään